kysymys. Jokaisen on hyvä tehdä edunvalvontavaltakirja sairauden tai vanhuuden varalta. Teet sen helposti ja nopeasti lexvy.fi. Kärsitkö vaivaisen luusta? Kokeile joustavaa Epitart-oikaisijaa, joka korjaa varpaiden asennon ja ehkäisee hankausta. Kello päälle ja menoksi. Vappu. Tänään vapun päivä. Ensimmäinen päivä toukokuuta 2023. Suunnittelin reitin Garminille. Lähden sitä juoksemaan. Kellon pitäisi opastaa. Facebookissa joku voi seurata tätä lenkkiä, sillä tuntuu. Tänne keskustaan pyörin siellä vähän eri paikoissa. Suomen lippu on Salossa. Aurinko paistelee aina välillä tuota pilvien takaa. Tervetuloa uuden videon pariin. Jyväsjärvessä uiskentelee pari joutsenta tuolla. Muutenkin Jyväsjärvestä lähti jäät tällä viikolla. Siis lauantaina tuli jonkin verran ja sunnuntaina vähän vielä enempi, niin silloin lähti lopullisesti kaikki. Se on tää Tourujoen lasku kohta tuolla, niin se yleensä vähän aikaisemmin sulaa, mutta tosiaan huhtikuun viimeisinä päivinä tänä vuonna lähti järvestä jäät. Joo, ylioppilaslakki vuodelta 98 on päässä. Ei ollut kovin kovalla käytöllä vuosien aikana. Nyt saa vähän hikeä sitten ainakin sisäpuolelle. Tämmönen kruisailu tulossa. Menen tonne satamaan eikä pyöräydän siellä ja sit sieltä menen kirkkopuistoon. Siitä harjulle. Katsotaan, näkyykö vappuihmisiä piknikillä tai muuta vastaavaa. Kyllä se aurinkokin sieltä esiin. Aita toki mennä pilveä aika nopeasti, mutta aika hyvä vappukeli. Vaikka luvattiin semmoista kylmää ja sateista jopa. Eilen tuli vettä kyllä ihan rakeita jopa, että eilen ei ollut niin hyvä vappusää. Lutakossa ei näy ainakaan ihmisiä. Grilli siinä on ollut eilen luultavastikin. Ollaan satamassa. Täälläkin aika hiljaista autoja on, mutta ei ihmisiä enää. Pappu runsseille varmaan porukka pikkuhiljaa rupeaa tulemaan. Tuo edessä on toi nurmialue. Siellä yleensä on tosi paljon ihmisiä. Jokin tässä kerran läpi ja pienen lenkuran, niin katsotaan näkyykö pappujuhlioita tai piknikin viettäjiä. Lutakon kansi. Festareita järjestetään täällä muussa. Finlandia maratonin lähtö on tuolla. Eipä täälläkään ole porukkaa vielä. Harju on tosiaan Jyväskylässä se paikka, missä piknikkiä vietetään vappuna. Kirkkopuisto myös toinen. Katsotaan sinne, kun seuraavaksi mennään. Onko siellä vielä näin puolilta päivin ihmisiä. Jyväskylä. Tämmönen kyltti, niin kuin jokaisessa kaupungissa on nykyään näitä. Tämä on kuva. Jing. Jyväskylä. Tuolla itse asiassa on vielä vähän jäätä. Ei ole siinä kohti sulan Jyväsjärveä Tuopion
sitten kirkkopuissa seuraavaksi. Pappumarssille lähti tästä jossain vaiheessa lähdössä. Ennen kuin Viilamaalle lähtenyt. Täällä on joku Jeesusmarssin lähtijät kans tuolla. Tässä on tosiaan parkkihallin rakentaminen pahasti kesken tuonne toiseen suuntaan. Mutta aika hiljaista vielä on kirkkopuistossa. Pidetään keskusta. Hyvinvointi alue voi sitten sitä koittaa parhain tukea ja antaa apua ja neuvoja. Lasten ja nuorten mielenterveys on tällä hetkellä pinnalla selkeästi. Täällä on vähän porukkaa enemmän. Tästä mahtuu juoksemaan. Käydäs toi lounaispuisto. Meinas unohtua, että siellähän sitä ohjelmaa varsinaisesti onkin. Pappun lounaispuisto. Täällä on joku marssi. Tulossa katsotaan, mikä marssi on kyseessä opiskelijoille. No niin, vähän rupee papputunnelmaa löytymään. Ja ihmisiä. Yliokirjasto, lounaispuisto ja täällä onkin vappuhommia ihan sata varmasti. Käydään sitten lunta vähän kuvaamassa myös. Oikein kellonkin voisi laittaa pois siksi aikaa. Täällä onkin puheita ja musiikkia. Katsotaan. Aika varmasti. Joo on. Täällä on porukkaa. Josta niin kutsuttu kaksoissiirtymä, eli sekä vihreä siirtymä että digitaalisuus, muuttavat yhä nopeammin. Ei muuta kuin leikki jatkuu sitten. OECD mukaan joka neljäs työtehtävä Suomessa muuttuu merkittävästi 10-20. Saavutaan Harjulle. Täällä on jo huomattavasti enemmän porukkaa. Ainakin valkolakeista ja haalarista päätellen, että tämä on opiskelijoiden suosima ainakin. Toki on varttuneempaa väkeäkin täällä. Lounaispuistossa ne vappupuheet kuitenkin pidetään. Ja nyt päättyisikö se vappumarssi sinne mahdollisesti. Kyllä porukkaa on aika paljon joo. Ehkä yksi kierros riittää, kun tätä kiertää. Olin reittiin laittanut kaksi Harjun kierrosta, mutta tämä yksi riittää. Siinä oli eniten porukkaa tänä vuonna tuolla kohdalla. Tosiaan mulla on mikrofoni käytössä, niin äänet tulee ainakin hyvin. Ja vähän aikaa, niin nyt taas oltiin. Bonuksena vielä keskisuomalaisen pihan kautta. Täällä on autoja, jotka lähtee sinne vappuhajelulle. En tiedä, niin kuin lähtemästä iltapäivällä muistelisin.
Nyt näkee, että ne kokoontuu ja paljon ihmisiäkin tulee. Vanhoja, hienoja. On uudempiakin autoja toki. Täällä näin. Sellainen rekkakin tuossa. Katsotaan nopsaa. Miten tämä näyttää. Sitten lähdetään kotia. Joo. Kotia. Videon teko. Jepulis. Lenkki on juostuna. 17 kilsaa. Ja tunti 20 suunnille meni aikaa. 4.50 vauhdilla. Keskisykä 133. Tämmönen vappukruisailu. En ole ennen tällaista videota tehnyt, niin ajattelin, että tässä voisi olla vähän jotakin uutta ideaa. Hyvin tärkeä, niin vähän hikiseksi tuli tässä tuuletellaan, niin kerkee vähän kuivahtaa. 98 saatu lakki. On siellä mun nimikin, Fredriksson. Aika lähellä käytöllä ollut. Kerran pyörälenkin päälle, vähän kuvasin dronella ja oli tää lakki silloin päässä. Muuten hyvin vähän pidetty. Mutta tämmönen vappulenkki. Jos tykkäsit, paina peukkua. Mainitse kaverille, että mun tämmönen kanava saa lisää tilaa. Ja alkaa vihertää pikkuhiljaa, niin kevät tekee tuloa. SM-maastot viikon päästä sunnuntaina. Toi takareisiosasto olisi kunnossa. Että jos jonkun vapputoivomuksen saa esittää vappusatasen, niin tervettä jalkaa takareita. Kiitoksia. Ja muuta kuin hyvät vaput 23.